Nunapipa Nextin käyttöaika on 13 kiloon saakka. Nunapipa Next on yksi markkinoiden kevyimmistä turvakaukaloista painaen vain 2,8 kiloa. Tämän pystyy kiinnittämään autoon pelkillä autonväillä, mutta ensisijaisesti hyödynnetään Isofix-alustaa. Lisäksi tämä on saanut ihan huippupisteet turvallisuudessa Adagen testeissä keväällä 2020 kokonaisarvosanalla hyvä. Täällä on käytössä kolmipistevaljat, eli lapsi on tosi helppo kiinnittää tuonne kaukalon kyytiin. Pöytä pystyy säätämään portaattomasti ja vyöt pistetään vaan settinä tuonne haarakappaleeseen, kiristellään niin, että vyöt on napakasti kiinni. Pienentäjäpehmusta irrotellaan sit siinä vaiheessa, kun rupeaa käymään ahtaaksi. Niskatuki puolestaan nousee portaittain 7 eri asentoon ja vyöt liikkuu siellä mukana. Tässä nunan kaukalossa on käytetty tosi laadukkaita kangasmateriaaleja myöskin. Muun muassa näissä pehmusteissa käytetään tenseliä ja merinovillaa. Alumiininen kantokahva ohjaa mahdollista törmäysvoimaa runkorakenteisiin. Lisäksi täällä on käytetty muun muassa EPP-vaahtoa sekä TaylorTech Memory Foamia noissa sisäosissa, mitkä myöskin vaimentaa mahdollisia iskuvoimia. Kuomusta löytyy täydet UV-suojaukset. Lisäksi tänne on vetoketjun taakse integroitu Dream Drape, eli täältä saadaan lisäsuojaa auringolta, tuulelta tai muulta hälyltä. Kiinnittyy äänettömästi magneeteilla tuonne kaukalon runkoon. Ja hei, tämä toimii myöskin lentokoneessa. Kaukalossa matkustetaan aina selkämenosuuntaan ja rotaatiotoiminto kääntyy molemmille puolille. Ja hei, täällä kuomun takaosassa on muuten tuuletusaukko.